Alaisen nimi on Jon Oloks ja tervetuloa uuden videon pari. Video aiheena on, että perjantai aamun kautta iltapäivä vlogiin. Joo, nyt on sitten minun aamu kautta iltapäivä tässä samalla vietetään. Ja, joo, aina tarkoitus on pelailla ja käydä kävelyllä ja laulaa ja tehdä vaikka ja mitään kivaa ja tehdä videoita, ja tänä on Jonnon raaka videokanavalla live-päivä, ja joo. Annas kuorva ohjan ei ole latannut. Jep. En mä ymmärrä, miksi ei ole latannut. Että joo. Mä oon nyt vähän niinku heräilemässä pikkuhiljaa. Ajattelin vastata näille YouTube-videoina, kun mä heräilen. Mä menin joskus 3 aikaa yöllä nukkumaan, ja siksi mä nukuin näin pitkään. Näin on. Herätyskello soi 11, mutta mä nukain uudelleen. Aina ei hetkeksi, että joo. Mutta joo, se on moro. Tila, huhtikuun kunniaksi mun kanava.